Iisi on suuri suomalainen henkilöstöpalvelualan yhtiö. Meillä on sekä henkilöstövuokrausta, kevytyrittäjyyttä että työelämän asiantuntijapalveluita. Meillä on 30-vuotinen historia ja työllistämme vuosittain yli 20 000 ihmistä. Staria tekee meille noin 80 tytäryhtiön kirjanpidot ja ostolaskujen käsittelyn ja lisäksi tarjoaa meille tietojärjestelmät näihin itsehoitamiemme yhtiöiden kirjanpitotyökaluihin. Tämä mahdollistaa meille sen, että kaikkien yhtiöidemme data on samantyyppistä ja samoilla järjestelmillä käsiteltyä, vaikka osan teemmekin kirjanpidoista itse, osan tekee Staria. Stariaan on päädytty eräissä tytäryhtiöissämme noin 5 vuotta sitten, ja yrityskauppojen seurauksena ne ovat päätyneet osaksi Iisi-konsernia. Sen jälkeen Starian käyttö on laajennettu lähes kaikkiin tytäryhtiöihimme. No meillä on mun mielestä erittäin hyvä yhteistyö, eli me ollaan tiivisti yhteydessä, yhdessä mietitään, jos tulee jotain ongelmaa tai ratkaisuja tarvitaan, ja ollaan aktiivisesti yhteydessä, ja ylipäätään tämä yhteistyö on hyvin ammattimaista ja asiantuntevaa. Sujuva talouspalvelut on todellakin tärkeitä meille, koska ollaan pörssilistattu yhtiö. Meillä on tietyt raportointivaatimukset ja raportit pitää saada ajallaan ja tasalaatuisesti ja laadukkaasti, niin tämä todellakin toteutuu. Voisin suositella Stariaa kaikille, jotka haluavat kehittää omaa taloushallintoaan. He ovat hyvin kehittämishakuinen, automaation pyrkivä toimittaja, jonka laatulupaus on pitänyt. Asiakas pystyy hyvinkin heidän kanssaan sopimaan, että mitä kokonaisuuksia heidän laajasta palveluvalikoimastaan ottaa, ja näin mekin on tehty.